No kaikki lähti siitä, kun minä ja mun kaveri voitettiin yksi semmonen kilpailu, jossa päästiin studioon tapaamaan Halo Helsinkiä ja siellä mä kans tapasin mun managerin Petterin ja no niin, siellä sitten tuli ilmi, että mä harrastan musiikkia ja laulan ja näin ja sitten mä pääsin studioon ensimmäistä kertaa laulamaan Ellin kanssa. Halo Helsinki oli silloin mun mielestä tekemässä toista albumiaan. Ja sit mä lauloin siellä Ellin kanssa ja sen jälkeen Petteri sitten, kun se kuuli mun laulavan, niin pyysi mut bändikouluun ja siellä mä olin sitten parisen vuotta. Ja Terasmuksen pojat, Lauri ja Pauli, oli ottanut yhteyttä Petteriin, heillä oli kappaleita valmiina ja he kysyivät, että löytyisikö nuorta artistia. Ja Petteri sanoi, että löytyisi yksi tyttö, että aluksi etittiin poikaa, mutta Petteri ei oikein löytänyt ketään poikaa siinä vaiheessa, että sitten sanoi, että yksi tyttö löytyisi ja siitä niin kaikki on lähtenyt sitten etenee. Salaisuudet on nyt mun ensimmäinen sinkku ja se on semmonen iloinen ja rempsee biisi. Siinä on meininkiä ja se kertoo niinku salaisuuksista, joita ei paljasteta välttämättä muille. Mietitään vähän, että kukaan ei saa tietää mitä ajattelen ja kukaan ei saa tietää ketä ajattelen. Että on semmosia omia salaisuuksia, mitä ei kaikille tarvitse kertoa. Onhan se aika hienoa, kun on tullut niin paljon katsoja. Ei se välttämättä en oottanut sitä, että niin paljon olisi ihmisiä, jotka sitä on kattonut. Että se kyllä lisääntyy koko ajan ja kyllä mä oon iloinen, että sitä on katsottu niin monta kertaa. No siinä on mukana mun 4 kaveria, 2 poikaa ja 2 tyttöä. Ja siinä, no mä oon siinä niinku kotona, koulussa ja sitten mä aina pomppaan semmoseen fantasiamaailmaan, jossa vähän tehdään semmosia crazyjä juttuja, että varmaan mitä siinä niinku näkyykin, että siellä on tavaraa ja on vähän kaiken näköistä ja siinä on sitä tanssikoreografiaa, mitä me ollaan harjoiteltu ja siitä siinä mukana ja semmosia vähän niinku erikoisia juttuja siinä mukana. Et sieltä tulee aina joku käsi tai jotkut, jotka niinku vie mut sinne maailmaan ja mä oon sitten siellä fantasiamaailmassa aina ja sit mä oon yhtäkkiä taas koulussa ja sit alussa siinä kotona menin peilistä sinne, et mä niinku siirryn sellaiseen fantasiamaailmaan siinä. Se oli kyllä tosi hauskaa kuvata, koska kuitenkin se oli vähän niinku erilainen kokemus sinänsä. Ja sit oli tietenkin kiva, kun on niinku kavereita siinä mukana, niin tuntui vähän silleen kivemmalta tai silleen tavalla niinku rennommalta tehdä sitä. Se on siis Konepop-albumi, jossa on semmosia iloisia biisejä. Ne on semmosia niinku omaa elämästä ehkä kertovia, ei ehkä omasta elämästä, mutta niinku oman ikäisen elämästä kertovia kappaleita, jotka niinku siellä on kaiken näköisiä aiheita ja aika monipuolinen.